Pääsiän valinnassa kuulemma Arto antoi Annelle vapaat kädet ja kotijoukot, siis Annen kotijoukot, olivat sattuneesta syystä olleet tammon kannalla ja pikkuhiljaa Annenkin alkoi taipumaan, että siinä se juttu olisi. Kappaleen valintana on Hernandon salaisuus ja sekin kuulemma tuli lähipiiriltä. Aika tärkeässä roolissa lähipiiri ollut. Ja parin mukaan se sopii hyvin heidän temperamenttiin. Olkaa hyvä.